sä Van Halenin ykköstä ehdotit, niin minkä takia? No, se lähti nuorta poikaa silloin aikana. Mitähän se oli 89, kun mä otti Eddie Van Halen ja David Roth, wow, se toimi. Eli siis ostit sen kutakuinkin silloin, kun se ilmestyi? Kaikki on Van Halen ollut. Tietysti tuli köyhyydessä jossain vaiheessa myytiinkin kyllä kaikki, mutta kaikki levyt ostettiin kyllä. No sitten kun niitä rupesi tulemaan. No joo, David Roth ja Eddie Van Halen on faneja ollut kyllä. Iät ajat. Sanoit, että Van Halenia olet paljon kuunnellut. Minkä takia valitsit just, ehdotit tätä ekaa levyä, etkä jotain myöhempiä Van Halenin levyjä? Siksi kun minä, sanotaan, siihen tykästyin, rakastuin niin kuin David Roth ja Eddie Van Halenin yhteistyöhön ja se vei, Eruptionen vei niin kuin silleen, kun se soolo, niin sen tajus heti, että nyt ei ole mikään saatana muussihousu siellä sääläämässä kitaran kanssa, vaan nyt on mies paikalla ja se vaan vei miehen matkaan. Se on kiinnostunut sen jälkeen.